Aloitit. Joo, kai. Mä vielä varmistan. Joo, aloitit. Leikataan vähän näitä. Ei niitä tarvii leikata. Joo. Eli joo, minä olen Asta. Marina. Me lähdetään Sloveniaan kuukaudeksi. Niin. Jee! Montas päivää siihen? 12 päivän päästä. Niin. Mä en toi vieläkään mikä. Kato, toi lenti mun suuhun äsken. Joo, eli me lähdetään jo perjantaina vissiinkin. Järvenpäähän. Niin. Ollaan ton porukoilla siellä ja sit ne heittää sitten, onko se maanantai? Maanantai aamu. Niin. Lento lähtee 6.30. Vittu, siitä ei tuu mitään. Hei alas Me nähdään maanantaina ihmisiä, jotka lähtee meidän kanssa sinne. Nähdäänkö? Nähdään. Tuleeko se sinne? Tulee. Ai jaa. En tiedä. Ja se ohjaaja, joka lähtee meidän kanssa Niin. sinne. Ei tiedä vielä yhtään mitä pitäisi pakata. En tiedä riittääkö ne laukussa edes tilaa sinne kuukaudeksi. Tää varmaan ottaa 3 matkalaukkua. Älä. Ei vittu tää. Hiskaa! Jee! Joo. Niin, pitäisikö? No. Joo, parempi olla ehkä hiljaa. Salkkarit alkaa. Joo, me aletaan katsoa salkkareita. Tää oli tämmönen pikku harjoituspätkä, mutta kattoo nyt. Joo. Nuolet se toisen munia. Nuolet. Ei niin. Täytyy sammuttaa. No. Sammuta itse. Sammuta sinne nyt. Ihan niin.